Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille teille. Nyt on Suomen synttäripäivä, joten juomme suomalaista viinaa. Se lukee Suomi viina. Joten mä itse asiassa otin kyllä pienen snapsun tästä, koska olen paha perse. Mutta voin ottaa tästä nyt uudenkin. Karasta lasiin, maistellaan. Ja mä itse unohdin mitä se maistui, koska se oli sen makusta, että sen unohti saman tien. Ei itse asiassa haise yllättävästi niinku miltä. Mä käyn lähempää kun haistaa, niin haisee desinfiointiaineelta, mutta ei se kerro mausta vielä mitään. Ja koska olemme Suomessa, niin olemme Pohjanmaan kautta. Se kyllä maistui juurikin siltä mitä se haiseli desiaineelta. Arvosanana antaisin ehkä 1/5, koska kyllä se